Onko noin sun työvaatteet? Millä sä pysyt noin puhtaan? Mä pesen näitä. Ah, ja mä en laapi kittiä housuihin. Mihin sä laapit? Lastoihin. Kiia, ne on tämmösien kittipakkelien epäjumala. Ja se tosiaan sitten oli tosi positiivisesti yllättynyt, mitä me oltiin saatu aikaiseksi. Mä luulin, että mä kerroin teille jo kerran, miten nää kuuluu tehdä. Niin, mutta kun yritän nyt sanoa Vesalle sitten.